Aivan huikeat fiilikset on, että nyt sitten kyllä tuo on lempipaikkoja tuo sohva tuossa, kun sinne saa köllötellä ja katsoa pimeällä tai hämärässä, kun takassa on tulija. Kun sitä ei ollut yhtenä iltana, niin musta tuntuu, että siinä oli tosi kolkkoa istua. Että kun se takka tuli loimunutkaan siinä. Ja nyt on ihana polttaa, kun on nyt iltaisin, kun on pimeitä ja kylmät ilmat, niin kyllä huomaa, että nuoriso aktiivisesti rupeaa lämmittää. Ja kyllä se luo semmoista yhteishenkeä, semmoista eloa ja mukavaa tunnelmaa. No, meillä aikaisemmissa kodeissa ei ole minkäänlaista takkaa ollut ja nyt sitten Laitettiin sitten kunnon takka. tuommoinen aika lailla ajaton ja elegantti malli, voisiko sanoa. Se on tommonen kodin sydän. Se on aika hallitseva. Hieno yksinkertainen tuli ja saatiin sitten vielä siihen oikea värikin. Mantteli nimeltään tuo väri. No molemmat takat sekä ulko- että sisätakka 6,2 metriä korkeita. Aivan kuin peilikuvia toistensa suhteen nuo takat, että jos täältä sisäpuolelta katsoo, ehkä herkästi voi näyttää jopa siltä, että se peilaa. Se lähti hyvin jouhevasti yhteistyö heidän kanssa käyntiin ja oltiin tyytyväisiä siihen palveluun ja se kokonaisuudestaan ketju sieltä tarjousvaiheesta toteutukseen, niin se meni kyllä mallikkaasti kaikin puolin. Ja valmistuli otti meidän toiveet hienosti huomioon. Toki ensimmäisenä varmasti ne arkkitehdin ajatukset siitä kokonaisuudesta, mutta myöskin sitten heidän malliston mukaan sitten valittiin meille mieluisa takka ja sieltä ne viimeiset yksityiskohdat toteutettiin. Idea syntyi takkamalliin oikeastaan meidän arkkitehdin kautta. Näytti paperilta, että tämmöinen voisi sopia tähän taloon ja sitten toteutettiin ja ollaan oltu tyytyväisiä. Sekä ulko- että sisätakassa siinä on 3 elementtiä muistaakseni. Ne isot elementit sitten nosturilla tiputettiin ylhäältä katon kautta silloin rakennusvaiheessa. Nosturi tuli paikan päälle ja se oli joitakin tunteja, niin molemmat takat oli sitten kasattu. Ja voidaan suositella valmistulta kyllä kaikille. Että valmistulen slogan tulitikut käteen toimi kyllä äärimmäisen hyvin meidän tapauksessa, että kokonaispalvelu oli aivan viimeisen päällä. Valmistuli on laadukas ja luotettava. Kyllä.